5, 4, 3, 2, 1. Mene. 180. Oikee M. Älä. 7. Vasen eri. 140. Oikee loiva miinus. Jatkuu pitkä oikee helppo. 3. Vasen helppo. 3. Pitkä oikee eri. Kirraa. 101. Vasen eri 7. Oikee täys yli. Ja vasen helppo 3. Pitkä vasen helppo yli. 180. Nyppy, pitkä vasen helppo 3. Oikee eri 4. Pitkä vasen nopea älä. 3. Oikee loiva. Aukee. Ja nyppy 1. Oikee loiva 5. Oikee helppo älä. 2. Pitkä vasen helppo. Kirraa vähän. 4. Vasen helppo 3. Oikee helppo 201. 221. Vasen loiva 2. Pitkä vasen helppo 2. Pitkä oikee helppo 2. Pitkä vasen helppo 3. Oikee loiva älä 4. Oikee täys 110. Oikee täys ja pitkä vasen helppo kirraa loiva 5. Lyhyt oikee eri älä 2. Vasen M. Jatkuu 2. Vasen hidas risteys. Jatkuu vasen loiva. 3. Vasen helppo älä lopussa 2. Pitkä oikee hidas älä. 2. Ahdas vasen K. Ja oikee M. 3. Vasen M. 4. Pitkä oikee loiva miinus 4. Pitkä vasen loiva ylös 7. Oikee helppo 3. Pitkä vasen helppo lopussa yli 7. Oikee täys, jatkuu oikee täys yli 120. Oikee loiva jatkuu 2. Pitkä oikee loiva kirraa loiva miinus älä. 2. Pitkä vasen eri 4. Pitkä vasen eri kirraa vähän 8. Oikee eri 2. Pitkä vasen loiva 8. Oikee helppo kirraa pitkä K älä 3. Eli kirraa pitkä K älä 3. Oikee loiva miinus yli 2. Vasen nopea 7. Oikee loiva 111. Vasen K 3. Vasen loiva 2. Piru pitkä oikee loiva miinus ja nyppy 3. Oikee loiva 7. Pikkunyppy 4 vasen nopea risteys. Eli pikkunyppy 4 vasen nopea risteys 6. Vasen täys 2. Oikee täys. Jatkuu 4. Oikee loiva miinus 6. Oikee M. 4. Vasen helppo jatkuu 2. Vasen helppo 5. Oikee loiva pidä 2. Vasen K pahasumppu liukas. Tää on se liukas paikka. Eli 2. Vasen K pahasumppu liukas 2. Oikee helppo 2. Vasen täys 4. Vasen täys 5. Oikee loiva kirraa K 3. Nyppy 7. Vasen nopea aukee 6. Oikee eri jatkuu 2. Oikee loiva 5.
Nyppy 5. Oikea eri kirraa 3. Pitkä vasen helppo. 3. Oikea helppo 7. Vasen helppo yli pidä 3. Oikea K. Eli vasen helppo yli pidä 3. Oikea K. 3. Oikea helppo ja vasen täys. 3. Oikea täys yli ja vasen helppo ja oikea helppo. 2. Vasen loiva 131. Oikea eri 4. Vasen loiva miinus 7. Oikea täys ja vasen täys 8. Vasen K sumppu 2. Oikea eri. Eli vasen K sumppu 2. Oikea eri 170. Oikea loiva ja pitkä vasen loiva jatkuu 2. Vasen loiva 4. Nyppy 4. Oikea loiva 7. Oikea helppo yli jatkuu 2. Oikea eri pidä 2. Pitkä vasen eri. Eli oikea eri pidä 2. Pitkä vasen eri 140. Hyvä yrkkä. Pitkä oikea loiva miinus 4. Vasen loiva 100. Vasen täys 101. Oikea helppo 8. Vasen loiva yli älä 6. Pitkä oikea loiva yli 3. Nyppy 8. Oikea helppo yli 4. Vasen eri yli. Eli oikea helppo yli 4. Vasen eri yli 120. Pitkä oikea loiva ja vasen helppo 6. Oikea helppo yli 7. Pitkä oikea loiva älä 4. Vasen loiva yli 161. 160. Oikea loiva miinus ja vasen loiva 4. Vasen loiva 100. Oikea M, pitkä oikea M kirraa hämää, muista tää pitkä oikea M kirraa hämää. Kirraa tästä. 3. Vasen eri 4. Vasen loiva 100. Oikea loiva miinus 5. Vasen helppo. Ja nyppy 4. Pitkä vasen helppo yli 3. Oikea helppo 3 maali. Vasen täys. Hyvin ajettu. Jos nyt ei kello tykännyt, niin mä en ymmärrä.